Tuo! Saat se läpi tän? Sä. Sä voit tuossa lopuskin tehdä silleen, se on vaan se nopeutus. Niin, että aloittaa siitä mihin jäi. Mm. Ei tarvitse aina mennä alkuun. Kyllä mä tänne tohon asti saan, mutta sit tulee vaikea. Niin sit kun sä pääset tohon lyhyen, niin Niin. paina hiiren oikeeta näppäintä ja sit kun pääset tohon. Paina nyt oikeeta. Niin. No painoin. Paina play. Paina nyt sitä playtä. Play. Play. Ylemmäs. Siitä. Play. Sitten paina oikeeta. Ja sit mene punaisen kohdalle. Ja paina vasenta. Noin. Sama juttu tässä. Niin. Mä paina oikeeta. Mä painoin oikein. Eikö menet sen punaisen päälle nyt. Tän. Joo ja paina. Vasemmalla vai oikealla? Vasemmalla.